Fidel. Minä katselen hopean hohtoista barettipäistä rintakuvaasi kirjoituspöydälläni. Ainoa näkemääni veistosta sinusta, hankittu joskus Leningradista. Minä kuulin ja näin Siekode Avilassa kerran, kuinka älysi säihkyi ja salamoi. Sinä, marksilainen Mooses, johdatit kansasi luvattuun maahan. Lävitse riehuvien hurrikaanien, jenkki-imperialismin kostoiskujen. Sinä lähetit 10 lääkäridivisioonaa kolmanteen maailmaan, taistelemaan kuolemaa ja tauteja vastaan. Sinun johdollasi 10 000 afrikkalaiset ja amerikkalaiset saivat ilmaisen koulutuksen. Sosialistisen leirin hajottua sinut toivotettiin helvettiin. Vallankumous saarellasi selvisi kuin sisiliskon häntä. Kohosi uudelleen siivilleen, rynnisti krokotiilinä eteenpäin. Mieluummin jaettu köyhyys ja kansan solidaarisuus kuin arvojen ylellisyys. Myrskylintu on liitänyt merelle. Saaren vallankumous on kasvattanut kaikkialle latinalaiseen Amerikkaan miljoonia pieniä myrskylintuja.